takuueläkehän tuli nyt voimaan ja nimenomaan sellaisille henkilöille, jotka eivät ole kerääneet ansioituvaa eläkettä elämänsä aikana. Kyllä, että eläkeläiset, niin kunnat on myöskin melkoisia oman alueensa kehittäjiä, elinkeinotoiminnan kehittäjiä ja yritystoimintaan. Tässä vapaa-aikana vielä, onko sitä vapaa-aikaa nyt ollenkaan? Ja perhekin on kuitenkin olemassa, niin kuin minullakin. Keskusta on vanhentaispuolue ja nämä tapaukset, joita on tullut vuosien poltustarhoilta, eivät ole lapsettaistapauksia. Kiviniemi haluaa rajoittaa myös meidän sananvapautta. Eikö meillä ole oikeus kertoa meidän mielipidettä kansanedustajille? Tämä on se, mitä Mari Kiviniemi puolustaa. Yeah.